niin Niklas, tulehan tänne. Sinun täytyy lopettaa tuommoinen käytös. Et ole auttanut joulun valmistelussa ollenkaan. Olet vain aiheuttanut kaaosta ja hidastanut tonttuja. Saat kotiarestia jouluaattoon asti. Mutta pukki! Ei mitään muttia. Sinun täytyy oppia ottamaan vastuuta. Arestiin siitä! Enkä mene, minä vihaan sinua, minä vihaan koko joulua! Niklas, se langehti jolle kirouksen. Mitä ihmettä? Miksi? Näytät ihan kuumeiselta. Niklas suuttui ja hän ei vielä hallitse voimiaan. Etsi joulupukin käsikirja. Se on tuolla lipastossa. Jossain siellä tai siellä ylilaatikko. Etsi kohtaa sairauden langettaminen. Sinun pitää varmaan valmistaa jokin rohta. Ei, tässä lukee, että vain loitsun langettaja voi perua sen vastaloitsulla. Voi ei. Etsikää Niklas. Käyn hälyttämässä kaikki partiot etsintöihin. Wow, tällä hakkelella on paljon parempi olla kuin karvetunta. Saisin yösiän. Jäljet vievät pois korvatunturilta, eli Niklas voi olla missä vain. Etsinnöissä voi mennä hyvin pitkään. Olen pahoillani, Mukki. Mutta pian on jouluaatto. Kaikki on jo valmiina, mutta sinun pitäisi vain tervehtyä. Ja Niklasta tarvittaisiin apulaisena. Kyllä kaikki järjestyy, Mukki. Kiitos, kun sä autat. Ole hyvä.